13 tuli yksiö myynti. Tää sijaitsee aivan tässä Vallilan kirjaston vieressä. Joo. Omalla avaimella aukeaa sisänpihan portit. Mennään katsomaan. Mä tykkään ainakin näistä iLock-avaimista. Lattiat ovat hyväkuntoiset. Ja keittiössä on hyvin tilaa laittaa ruokaa. Myös ruokapöytä mahtuu tähän neliöitään suurempaan yksiöön. Ja tilaa makualkkoville. Ja makualkkovista löytyy myös vaatekaappi. Veikkaan, että tämän asunnon ostaja ostaa asunnon pitkälti näiden Vallilan kattojen yli olevien näkymien takia. Kylpyhuoneessa on kaikki tarpeellinen. Ja taloyhtiöstä löytyy myös ammattitason pesukoneet ja kuivausrummut vasta uusituista pesutiloista.